kuten kuvasta näkyy, niin viimeistelytöitä tehdään ja ollaan paljon menty eteenpäin siitä syksystä 2015, jolloin Harjakaiset on ollut. Me ollaan ihan aidosti ylpeitä, nöyrästi ylpeitä siitä, että me päästään edustamaan tätä ainutlaatuista, siis koko Suomen mittapuulla. Että me ollaan täysin eksklusiivinen yhden merkin talo. Mä uskallan väittää, että meillä on Suomen parhaat vaihtoehdot tarjolla täällä. Meillä on osaavi henkilökunta, mitä mistään löytyy. Ja sitten kruunun jalokivi, toi meidän huolto, niin se on parasta. Tämä on käsittämättömän upea mahdollisuus meille jokaiselle, ja me tullaan lunastaa se paikka. Jokainen tekee pikkasen paremmin, pikkasen enemmän kuin aikaisemmin, niin ei meitä kysytä mikään. Et varokaa vaan Audi ja Bemari. Lämpimästi tervetuloa Pohjoismaiden hienoimpaan Mercedes Airport-maailmaan. Me olemme täällä sinua varten.